SJK-laulut kaikuvat stadionilla. Ja näin antaa sitten René Valainen luvan, että tästä lähtee homma käyntiin Sparamantilla sieltä keskelle. Mutta Laaksonen käyttää siinä hyvin kroppaa Hetemai. Pystysyöttöä kilpajouksessa riski sekä Granlund. Ja kumpi tämä pallon voittaa? Voittaako se riski? Kyllä loistavat harhautukset ja riski paukuttaa vasurilla sitten maalista ohi. Mutta loistavat harhautukset sieltä tuli. Siinä oli tiukka kilpajuoksu. Albin Granlund taisi olla toinen. Juoksijoista Robert Riski oli toinen ja sieltä erittäin hyvä harhautus näiden hohtava punaisten nappulakenkiensä kanssa. Sitten on Laakso sen paikka ja loistava torjunta sieltä. Walter Viitala pistää vasuria peliin ja siitä tekee kyllä näyttävän torjunnana. Lentää tuohon pallon tielle ja siinä ehkä hieman jäi nyt tuo kuti Laaksoselta. Se jäi aavistuksen kesyksi, mutta siinä oli pieni riski, suuri hyöty. Roope Riski pääsee sinne Laaksosen syötöstä ja sitten Laaksonen itsellään jälleen paikka ja taas tulee kuti ja Laaksonen laukonut nyt jo kahdesti, eli kenties tuo alun haastattelu ja pieni psyykkaus Laaksosen tehoista, kenties se sitten tuo miehellä hieman itseluottamusta. Laaksonen ei tällä kaudella ole maalin tässä onnistunut. Tällaisin toimii kuitenkin SJK rajaheitto niitä vasaran kautta päin. Ja lopulta sitten vapaa potku SJK:lle. Se tulee hyvästä paikasta tämä sivun vapari. Johannes Laaksonen astelee tuonne pallon luo. Tässä nähdään uudestaan tuo vapariin johtanut tilanne siellä aivan sitten kannustukseen, kun Laaksonen pistää vaparin liikkeelle. Se tulee loistavasti, hirteä pamahtaa ja edelleen Aimar ei onnistu ja tilanne jatkuu. Hirvittävä tivoli tuolla maalivahdin alueella siinä Viitalan nenän edessä. Eli rimassa SJK on käynyt. Laaksonen molemmat kädet pystyyn. Sieltä lähtee SJK toinen kulmapotku ja se tulee, mutta ei tarpeeksi laadukkaasti ja nyt sitten siinä Mehu Hetemai hieman hiiltyy tilanteesta ja katsotaan nyt sitten mitä herra tuomari Ville Nevalainen Hetemaille kertoo. Ja sen keltaisen sai kun toinen nelivitonen pyörähtää käyntiin Jani Lyyski. SJK on aika muista puristustahan tuota puolustuslinjaa. Kangas kolkkaa. Nyt tulee siitä hyvin mukaan. Siitä päästään pallon menemään Granlund. Tulee loistavasti tilanteeseen. Leikkaa boksiin sisään. Nyt olisi vasurin paikka sieltä, kunnes oikealla lähtee yritys. Ja maalin edessä Ojala taistelee Ojilin kanssa. Mutta tästä ei Ville Nevalainen heltiä sitten pilkkua puhaltamaan. Katsotaan tässä uudestaan. Tuo keskitys lähtee ja siinä no, siinä kyllä voisi sanoa Devero Ojil kyllä yllähtää ihan. Valees epäonnistunut ihan tuossa syötössä, mutta se tulee silti Aimarille ja nyt on sitten Ojilin paikka. Radetski ja Ojil laukoo, pallo muuttaa suuntaa ja menee kuin meneekin päätyrajan yli ja näin seurauksena ensimmäinen kulastiikoon puoliskolla Sid Spann. Nyt on Laaksonen siellä vastassa, Spann tekee taitavat harhautukset ja lähtee keskittämään, mutta tämä tilanne SJK:n toimesta ja Ojalan toimesta hoituu. Eka Lee kaukaa yrittää ja laukoo terävästi. Hyvä kuti, matala veto lähtee. Amos Eka Lee laukojana, mutta ei uppoa. Kauden toinen osuma sitten tämän herran nappulakengästä, vaan tilanne päättyy vieraiden kulmapotkuun. Siinä Aksalun komea venytys. Sieltä lähtee jälleen kulmapotku ja se päättyy suurin piirtein samoille huudeille ja sama mies Roope Riski hoitaa tilanteen. Males hakee riskiä. Nyt tulee pallo hieman onnekkaasti sinne Laaksoselle ja tästä Nevalainen pistää sitten SJK:lle vapaa potkun ja se tulee hyvästä paikasta. Laaksosta rikotaan tilanteessa ja SJK:lle tarjotaan tässä uudestaan Petrovic aika
herkästi ja siinä nyt onko sitten Billy Irons, joka siellä käy laukomassa. Pyytääkö siitä lupaa? Ei pyydä. Laakson enää laittaa tällä vaparilla ja nostaa pallon sinne, mutta hieman jäänyt kesyksi yritys ja Viitalalla ei ole tuossa tilanteessa minkehänä otsalle ja näin jälleen sitten käsi pystyyn ja hirvittävää taputuskonsertti täällä on, kun pallo tulee sinne takatolpalle. Hoijimar laukoo ja Viitala torjuu. Hyvä, hyvä tilanne jälleen sitten SJK:lta. Granlund. Sid. Ja Sid jälleen lähtee leikkaamaan keskelle. Asis. Ja tarjoillaan Asikselle paikkaa ja kaunis veto. Ja sen päälle vielä Mikael Aksalun kaunis, kaunis torjunta. Siinä pelattiin kyllä pikkuseinällä Asikselle aivan upea vetopaikka. Ja tämä mies hän käytti, kun tarjoilu pelaa. Siellä oli pöytähopeat kaiveltu jo esiin. Ja tässä pannaan vielä sitten kirsikka kakun päälle. Olipa siinä komea torjunta ja komea veto. Lehtinen. Urme. Ions ja Tuko tekee hyvän juoksun nyt tuonne maalin eteen. Billy Ions pääsee sieltä keskittämään ja Tuko nousee ja taustalta tulee 8 maalin mies nyt tällä hetkellä Jussi Vasara. Ja Vasara sitten nostaa omaa SP:n kuvitellun katon taivaan tuuliin. SJK siirtyy loppujen lopuksi 1-0 johtoon. Ja onko se nyt sitten Vasara vai ehkä tällä kertaa väärää miestä? Kyllä sieltä näyttää. Tähän ja näin. Näsiko siirtyy johtoon. Billy Irons. Tuko teki sen hyvän juoksun ja siitä se lähti. Hyvä keskitys. Sitten Tuko. Viitalan pienen pieni haparointi. Siinä oli pistetty aavistus. Katsokaa tässä. Tukon pusku. Viitala ei pysty liimaamaan. Pallossa on saippua. Ei pihkaa. Ja näin. Se on keskityksen paikka. Amose Kali. Pistääkö IFK Maarehan nopeasti nyt tämän? Ei, kyllä siinä odotellaan. No ei turhia, vaan sieltä Ekalin nosto tulee. Lyyski on siellä. Siellä on myös Kojola. Ja siinä on paikka, mutta ei onnistu. Ei onnistu Gabriela Petrovic, vaan laukoo yli. Ja siinä jää Petrovicin veikkausliigauran ensimmäinen osuma. Se jää tekemättä. Tai se ensimmäinen on tullut vuonna 2006, mutta siitä seuraava. Se jää tekemättä. Toinen kausi Petrovicillä menossa. Täällä pyörähtämässä 2006 vuonna joukkueessa. Tällä kaudella ei ole vielä maalia tullut, eikä sitä tule tänäänkään, vaan SJK ottaa 4000-päisen kotiyleisönsä riemuksi tästä, voisi sanoa, kärkikamppailusta ja mestaruuden kannalta kenties ratkaisevasta, tai ratkaisevasta, mutta tärkeästä kamppailusta voiton lukemin 1-0. Meidän kerho.